Meillä on tänään tässä Kankkulan polyrettingin kulmasohva. Käydään vähän läpi, että mitä se on syönyt ja millä tavalla valmistettu. Eli koko sohvan runko, niin sohvapöydässä kuin sohvassa, niin on alumiinia, eli tarkoittaa, että se ei pääse ruostumaan, vaikka se olisi taivasallakin ja saisi kosteutta, niin se pysyy tukevana vuodesta toiseen. Sohva toimitaan kotiin kahdessa elementissä, mitkä on helppo kiinnittää toisekin, pistää vierekkäin, pienillä alumiiniklipsulla kiinnitetään ja sohva pysyy näin paikallaan. Sohvapöytä toimitetaan myös valmiiksi kasattuna. Sohvapöydän kansi on karkastuu lasia, mikä kestää erittäin hyvin lämpöä. Se ei mene itseensä rasvajälkiä eikä sen semmoista. Ja sitten märän rätillä se on helppo puhdistaa. Sohvan tyydyt on UV-suojattua materiaalia myöskin sekä homesuojattua. Eli ei nyt suositella pidettäväksi jatkuvasti taivasalla, ettei ne ole koko ajan kosteena ja märkiä, mutta pieni kosteus ei niitä haittaa. Sohvassa on erittäin mukava istua, eli ystävien ja perheen kanssa on mukava siinä seurustella. Ei muuta kuin tilatkaa polyrettingin sohva meidän verkkokaupasta ja me toimitetaan sille kotiin. Kiitos!